Hyvä päivä. Nyt testissä Kult. Tää on tuota Kuuki Dreamer. Elikkä tää pitäisi olla Kuuki Dream. Mikä se oli semmonen vähän niinku Oreo tai Dominokeksin makuinen tämä energiajuoma. Ja tämähän on sokeriton vissiinkin. Joo, sugar freehan tuossa lukki. Mutta tää layoutti on kyllä hieno. Siinä on tommonen keksi. No tommonen just tommonen niinku Domino tai Oreo. Sitten, ei kun hetkinen, tää maksoi, oliko tää 2,09 € tuolla K-Market Männistössä, jotta sitä luokkaa. No vähän yli 2 € kummiskin. Tuoksutestin kautta sitten makua. Häh? Kyllä vähän tässä semmonen keksivivahde on tuoksussa. Nyt on kyllä mielenkiintoinen odotus tältä. No sitten ei kun herkkyy. Mitä ihmettä, ei energiajuoman kuulus tämmöselle maistua. Oh. Onpa jännä. Vähän semmonen popcornimainen maku tässä minun mielestä on, mutta kyllä tässä maassa on kyllä tuo vähän tuo täytekeksi. Nyt on kyllä jännä. Jotenkin tästä maasta tullaa meille elokuvateatteri ja popcornin tuoksu. Ihan samanlainen maku kuin se tuoksu, kun menee elokuvateatteriin ja astuu siihen aulaan, niin siellä ne popcornin tuoksut leijailee. On kyllä mielenkiintoinen. Ja toisaalta tulee myös jäähalli mieleen ja sielläkin ne popcornit. Mitä tässä vähän semmoinen keksinkin vivahde on? On kyllä aika jännä tämä. En kyllä ennen tämmöistä energiajuomaa maistanut. Tän tälle osaa sanoa arvosanaksi. Jotenkin hämmentävä tämä Kultti. Kuuki Dreamer. Tässä on tuota kofeiinia 32 milligrammaa. Mitäs muuta tästä löytyy? B6, B12. Pantoteinihappoa. Joo. On kyllä jotenkin tämmönen outo maku. Ei tää niinku sokerittomalle juomalle vähän... No ehkä vähän maistuu tuo sokerittomuus. Mutta taas varmaan ällömakaita, jos tää on sokeria täynnä. On kyllä ihan omituinen tää maku. Ei oo kukaan muu aikaisemmin keksin makusta energiaa, mä oon tainnut keksiä. Olipa jännä, kun loru tommonen keksi ja keksimäkosta energiaa juova. Tänäkös tässä muuten on? Ja tätä ei ole ihan 0,5 litraa ollut. Mm. 44 senttilitraa, eli 0,44 litraa. Kyllä minä tälle outoudesta ja tämmöisestä mielikuvituksesta johtuu, niin 3/5 saa tämä Kult. Kuuki Dreamer. Tämä kyllä tämä ihan testattava arvoinen on, jos on 2,10 € laittaa tämmöiseen. Joo, aika tässä muuta, niin palataan taas seuraavalla videolla.